Kele. Voi vittujen vittu. Haista paska. Perkele! Haista paska! Voi vittujen kevää! Mitä helvettiä? Jaaha, tämän näköinen särki tällä kertaa. Kai sinä tiedät, että kun poliisi sitä tarjoaa pilliä suun, niin siihen pitää puhaltaa eikä imeä. Onhan se hienoa, että omena ei kauas puusta putoa ja jatkat suvun perinteen. Harmi vaan, että tämä omena tippui kaljakorin kautta paskakaivoon. Ja tässä tämä paperi, mikä todistaa. Jumalauta! Tilaa nyt 200 wattin supparisarja tarjouksessa vain 6 ja 5.
Ravistautukoi! Ajaa edestä ja takaa! Sinä kuuntelet Toive Radio. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojuskangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upouudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kankkuset alta aikayksikön. Tule Ojuskankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla. Ojuskangas. Huoltiksella. Ei hätää! Tilaa uudet kodisarjat meiltä! Amisato KY! Ajaa edestä ja takaa! Lujaa laatua lasikuidusta! Pilkuplatinesmöörenkat! Europeiskanallinenkat! Sutosikoratasliksit! Älä jää sutimaan paikallesi, vaan tilaa nyt! Amisato KY! Ajaa edestä ja takaa! Oli viettää vapaamuurojaan palaamme vuosikokoukseen suuntaan. Asia listalla muuntaa. Sähtänä!